Morjens. Nyt vaihdetaankin. Perävälys. Tuli Saksasta meidän osat, niin laitetaan. Tää pitää. Tää on vanha osa. Nyt pitää laittaa tämä. Vittu kun toi rupesi mäkin. Mä niin helvetin. Rätti. Se läks noin helposti. Nyt se pitäisi saada tämä tänne näin takaisin. Kääntää näin. Se on vanha helvetti. Tähän on vähän niin, että tämä ei pää sopiakaan tähän väliin. Meneeköhän tuo mäntä niin yleensä. Sitten se ihan meni. Mistä se saa joku pienemmän? Pienemmän tota noin. Oho, matalamman holki. Toi käy aivan loistavasti. Raana kiinni. Vittu, kun on painavi ilmoitteen, olis kohta lähtee. Mori, mori! Hallis. Oho! Joho! Tää ei lähekkää ihan suoraan veti. Toisella puolella. Tää onkin vähän hankalampi nyt asetella tää. Pyöräytetään. Rässille taas. Neuhana kiinni. Tää on suorassakaan. No mutta tehdään uusi.